katoo ite sinne pellialle. Niin. No, miten sä mulle soitat tuommoista? No, joo. No niin, no mulla tässä nyt, joo. No niin, hei. Ja, terve. Terve. Semmoista perheautoa ajattelin älä vähän katella. Ja, mikä tää? Niitä katella. Tää valkoinen, niin. Se on tehtaalla maarattu valkoiseksi. Ei se ei ole meidän kenenkään. Meidän poista ei kukkaa sitä maarattu. Se on ihan alunperin tämmönen valkoinen. Olisiko tää myytävänä on. Tai mitä, siis minkälaisia autoja teillä nyt sitten? No, meillä on tämmösiä valkoisia, sitten on tommosia punaisia. Joo. Mitäs, olisiko tää? Minkälainen peli tää on? Minkälainen tää nyt on? Kokeilemaan sitten. Tai istu johonkin. Onko tää paljon ajettu? Oh, siitä vaikka kuinka paljon. Mennään yksi päivä kaverit veti tuossa pihalla. Monta tuntia ajettu. On sille ajettu. Vaikka kuinka paljon. Onko tässä on kaikki mittarissa, nuo kilometrit? Mittarissa on kaikki, siellä on valot ja siellä on ootapa nyt sen numeroita ja liisereitä. Joo, siellä on katsoen vaikka minä en tiedä. Kato, miten se tuntuu. No, paljon sitä oli hinta? No, en minä tiedä. Ootapa, se kyltti. Kyltti tuota. Joo. 19 ja 18. Eikö se ole tän ikäisestä vähän paljon? On tietenkin. Tänkin ikäisestä aika paljon. Onko tää ihan pelleiltään terveä? No, en minä tiedä. Onkaan se pelleiltään terve. Pelleiltäänkin terve. Joo. No en tiedä oikein. Kyllä täytyy vähän niinku... No sä miettiä. Voit miettiä. Sä voit miettiä. Täytyy miettiä. Pitää miettiä. Palata. No niin. Joo. Perkeleekö? Kaikkia ne kyseisiä. No joo, mulla on tässä vähän. No niin, mene nyt. No, sano sitten. Joo, hei. Ja. Terve. Terve. Vähän kattelin tässä tätä, että Joo. Älä. Minkälainen moottori tässä on? Tässä. No. Minä katsotaan, minkälainen se nyt on. Siellähän on. Vimstaakeleita. Monenlaisia tietenkin siinä. Jaa, ei täällä ole minkäänlaista moottoria. Täällä on paljon renkaita. Mutta ne on kyllä pyöriät. Niissä on reikiä keskellä. Kaikki kuinka paljon. Mutta niissä on nastetkin. Nämä saa panna vaan talvella alle. Nuulikkaan nyt on kesällä alle, niin ne on kesärenkaat. Nämä pitää panna talvella alle. Eikö tässä ole useampia sitten nasteita? Moottori tuolla edessä. Eikö tämä ole etumoottorinen auto? No, esimerkiksi. Esimerkiksi eessä on moottori. Mennään katsomaan. Joo. Ja rekisterityhän tämä on kanssa, että kannattaa sikäli laittaa. Mutta sä voit miettiä. Joo, no mä pitää vähän miettiä tätä hommaa, että katsotaan nyt. Mietitään ja katsotaan tätä hommaa, niin Okei. Okay, käy katsomassa. Voi jumalasti kaikkia ne kyseli. Kesken toisen kiireitä. No, niin, kai niissä nyt tuulilasi on. Siinä etupuolellahan se tuulilasi. Niin, no takalasi on sitten siinä takaraivan puolella. Joo, no mitä sä tänne soittelet? No, mulla on tässä menoja ihan tarpeeksi muutenkin. Joo. No, ei. Oon syönyt. Joo. Mulla on tässä yksi homma nyt. Niin. No. Soita. Hei. Terve. Terve. Semmosta mä vaan katsellut tätä autoa tässä, niin Saa sitä katsella, ei se siitä haittaa. Mites, onko tässä katalysaattoria? Tässä mallissa kun niin. Katalysaattori. Niin. Nää on sen ikäisiä. Tää on 86. Se on. Täällä se piti se täällä olla. Eihän se katalysaattori on siellä, kun se on tuolla siis niinku
pakoputkessa. Niin. No, voisi olla siinäkin. Ei se haittaa. Katsotaan äkkiä. Äkkiä se on katsottu. Onko se? Joo. Onko se siellä? Pakoputki on tuolla. Kyllä tuossa alla. No, oisit sanonut, että se on toisella puolella. Mistä? Siis minä olen koskaan tuonne alle ennen katsoa. Niin on. No. Katsotaan nyt sitten, onko se siellä sitten. No on. Siinä pakoputki se nyt ainakin on. No, mutta onko se sitä katalysaattoria? Niin se, mikä kiertää siitä etupuolelta. Tulee tuonne taakse. No sehän niin. Sama asia kuin on. Joo, että siinä on katalysaattori. No kyllä, siinä nyt katalysaattori. Okei. Okay. Sä voit miettiä sitä, jos... En minä, ettei sitä pakko ole ostaa. Kukka on sanonut, että se pakko on ostaa. Joo. Itsehän sinä sitä voit miettiä. Niin, se on joo. Niin. Mun täytyy miettiä tätä hommaa no, vähän, että katsotaan... Miten palata. Se mun... Joo, mieti vaan. Siis aina... Just kun muuta hommaa niin hirveästi, niin tullaan kyseiden tyhmiä ja rassaamaan tosen hermoja. Voi herää.